No niin, jännittääks läpääs? Ei. No milloin sä tuut nyt tänne uusiin alueisiin kylään? Mä en, sikku sä kutsut mut. Niin sikku, sulla näyttää, että sulla on kolaa siellä, en mä muuten tuu. No niin. Näytä, pistä kuvaviesti. Mä en vittu ilmasiksi lähde, haloo. Haloo. No niin, ääniarvotus, mikä tää on? Ei oo se, mikä sulla tulee ekana mieleen. Ees. Ei oo se. Ei, en sano, että se on energiajuoma. Ei oo, mä sanon, että se ei oo energiajuoma. Juoksä mukaan kaali? Et varmaan juo kaalia. Juu. Onne. Mitä karhua sä juot? Mitä karhua? Mitä karhua sä juot? Kolmosta vai nelosta? Lapin kullan kolmosta. Juoksä Lapin kullan? Hyi vittu. We need to protect the biohazard container. Joo. Mä en tykkää taas karhusta, mä astuin kuselle. Karhu on besteistä suomalaisista oluista. Nyt mulla on tossa... Mulla on lakata ihan vitusti. No, sulla on paskakone. Koska sä päivität sun tietokoneen? En mä tiiä. Vähän halpaa osa. Sähän voisit ostaa nää mun nykyiset halvalla. Nyt kyllä lähtis. Ja kaiken mitä sulla on. Aiotko sä ostaa uuden vai? No siis, mikä tää oli? Prossu emolevy ja nää muistit ainakin tekis mieli vaihtaa. Ja prossukuuleri samalla. Ei vittu, tää peli on edelleen yhtä paska. Niin mikä tässä nyt on vikana? Tää lagaa. Eikä lagaa. Tää nykii mulla tää paska. Vare päällä. Ei. Näin joku testi jotain lagaa, mulla joku ei lagaa, mä en ymmärrä. No meillä on tiimissä toi tyyppi, kello 142 pingi. Mut ei mulla, vaikka mullakin on 95, niin ei tää nyt niin pahasti lagaa, etteikö tätä vois pelata. Ainakaan siis mulla. Mitäs no niin, täällä on. Mitäs sulla oli niitä vapaita? Milloin sä menet takasin? Maanantain. Täällä on ukkelia. Täällä on sukkeli. Joo. En mä pysty pelaan tätä lagaa, tökkii niin vitusti. Ettei sulla tosiaan jotain eräjormaa päällä. Ei oo eräjorma päällä, ellei täällä sit ois joku. Kiva on, että on ihan keijon päällä kaksi. Noniin. Mä oon triplaamaa reffi. Huomasiks sä? Jaa kukaan? Muistaks sä sitä se meidän juttu? Jo 400 lasta kuoli tota ihmeen bussikolarissa. Jaa kukaan? Muistaks sä? Se oli se aina se vitu hönötoimittaja. Joo, täällä on nyt tota ammuttu ihmisiä päähän. Anteeks missä? Niin. Voitatteks tätä? Tulla viikolla ei... Ei oo edes klassi. Kaata. Eiköhän vittu oo, se on vanhempi tuon nobo. Läämä läämä. Kato, nyt lähtee isäs. Slimi, missä sä oot tuu äitillä? Lensikanelipulla tarjotti me kautta lattiolle. Tuleis pojat ottaa vähän. Hyvin vittu, kalja on paha. Niin on. Se on vitu hirveetä. Mä ostan aina kaljaa ja sit mä kaidan sen lavuaari. Mulla on kans sillä, että mä niinku... Sitten kun ajelee niinku kotio... Jälkeen. Mulla on taas sillä, että jos ostaa vaikka niinku laatikon kaljaa, niin sit mä menen vaan motorille ja pudotaan sitten sieltä autokyydistä sinne motorille. Motorin kautta kotio, että pääsee heittämään nää kaljat. Jep. Se olisi vielä hyvä, kun niinku pystyis heittämään vastapalloon, tiedäkö niinku vastaan tulevien kaistalle suoraan auton alle. Jokin rekan alle. Nyt se rekka liukastuu siihen kaljaan ja
räjähtää ja kuolee. Ja suistuu tieltä. Slame! Mun pitäis ostaa toinen näyttö slamea. Hommaa mulle slamin nyt jostain toinen näyttö. No, mulla on tossa nurkassa näyttöjä vaikka kuinka monta. Ja 4. Niin. Ihan vitun paskoja näyttöjä. Onko ihan vitun paskoja? Jotain on kuvotuksia saatan. Ja kun on mörrimöykkyjä. Kun on semmosia vitun mörrimöykkyjä. Mitä sä oot Slimin oikein tässä tehnyt, kun sä et oo suostunut pelaa mun kanssa mitään videopelejä? Sä oot vaan kiukutellut. Kerros nyt kaikille katsojille tämä. Mä oon ajanut olutta ja pelannut. Onks sä ollut niinku läsöt levällään? Kirjaimellisesti joo. Onks sä puristanut sun mahdollisuus, että ei vittu kattokaa nyt, että miten voi olla tämmönen äväpä? Sellaista pientä. Missä sitä löi? Ei tosta. Vestä. Mitä vittua, meiltä kuoli 2 tyyppiä täällä jo. Okei. Tuo nyt vittu tänne. Tuo auttaa slämi. Mä otan vitusti damakee täältä, noni. Se on clear. Tänne vaan. Laitetaan tästä vähän. Ei. Ui vittu. Ja sitten ei se näkee hajoakaan. No nyt hajo. Varo, varo! Onks siellä pedololeet? Missä siellä on äijä? Tuolla baaritiskin takana tuossa vähän oikealla. Hyväkkää sinne, Beami. Hyvää. Ai takaa, takaa! Mitä vittua, sä oot ovelta? Joku kiertää sun selkää ihan varmaan. Joo, siellä. Mulla lakaa tää niin vitusti. Voi vittu, Beami! Voi mitään mieltä pelata tämmöstä paskapeli. Kato, kun sä lähdet sitä. Vittu, kun mulla on CS-säkin ränkki niin alhaalla. Jep. Mulla olisi ollut yksi toinen accountti, missä on vähän huonompi rankki, mutta se sai bannit. Miks? Mä perseilin vähän liikaa. Mä sain 4 viikon jäähyn. Noni. Sellaista se on. Ja imee munaa vai? Sellaista se on, kun on paha perse. Siis mistä hyvästä sulla annettiin nää bännit? Mitä sä siis teit? Mikä no kaiken näköistä. Hankin meidän omille vähän bännejä. Missä sitä puhuu peli? Oliko se uusta? Mulla ei itse tätä mikkisysteemiä päällä. Ei varmaan mullakaan. Miksei kukaan haluaa ostaa mun frogdikseen? No nyt. Mitä vittua? Nyt lakaa ihan kyrpänä. Jep, mä pääsen tästä nurkasta pois. Nyt on aika paha. Noin. Connection failure. Hyvä peli. Ei Jeesus. No, vedetään uutta suolea. Todista paskaa. Onks tää niinku... Ei tää peli on muuttunut mihinkään. Tää on tällaista ihan vitun hirveetä paskaa. No niin. Nyt taas errori tulee. Voi vittu. Hyvä peli. 5/5. Pelaisin uudestaan. Okei, pelataan uudestaan. No kokeillaan vielä, joo. Mä en siis sitä sun ryhmästäkin vittua jostain syystä. Voi vittu sun kanssa, sä... Miksi sä nyt vittu heillä... No, joo, niin. Tää on niinku hyvä peli, joo. Toimii. Kutsu ystäväsi peli, haha. Vittu, mulla mitä ystäviä. Sit sä tulet sillä niinku tassua, niin olen, joo, siis mä vähän tuun kans tänne pelaan, joo, tää on niinku... Me ollaan kavereita ja me ollaan hyvä tiimi, joo. Siis... Jos vielä tulee 10 kertaa se errori, niin sit mä kuittaa. Enkä pelaa enää ikinä tätä peliä, okei?
Jaaha. Onks tää taustalla näkyvä äijä sun isäs? Ei. Kuka se on? Se on mun koira. Onks se homokoira? Joku semmonen. Tsunami etunut Halloweenia varten. Mitä se räh? Mä oon niin väsynyt. Mitä säkin voit olla väsynyt? Mitä ne tuttu? Mä oon tukkunut niin paljon. Mitä sä oot sun vapaallas tehnyt? Mä oon kaiken näköistä pelannut, kaiken näköisiä videopelejä, juonut kaiken näköisiä juomia ja vetänyt kaiken näköistä läsöä. Sä oot vaan läsöillä? Vähän niinku, oon ollut vähän niinku läsöt levällä. Tuli käytyä kans tänään tuolla Daddy's Dinerissä. Niin vittu. Mä kävin tänään tossa Hervanan Speakeasissa. Ihme. Ihme. Onks se Slim ihan hirveä läski, kun se aina kun te pelaatte, se vaan syö. Nytkin karkkipaperi rapisee. Mulla on tässä alla karkkipussi, joo vittu. Oi, että S-Marketista ostettuja irtonaamuja. Voi vittu. 400 ponista. Ei vittu. 460 grammaa ja arvan mitä. No. Täällä on vaan yhtä karkki. Mitä karkkia se on? Turkin pippuri. Oi vittu. Tiedätkö näitä värillisiä turkin pippureita? Juu. Ne ostin niitä 760 grammaa. Mitä vittu? Ei mitään muuta karkkia, pelkkää sitä. Miksi? Tuo on ihan vittu hyvä. Haloo. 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 Muista, tässä on sitten hostage. Sitten mä olin vähän tyhmä, otin jääkeri. Antaa niitä heittää naatteja sinne hossulle, niin se kuolee, me voitetaan oikein. Oh. Ai ai ai. Miks se ku... Yes, please. You need to protect the hostage, secure the room. Has some plates around. Tässä on ilmasta armoria. Mä en tiedä, nää armorikka tuntuu, ettei ne niinku... Näin sen mitään hyötyy. Joo, niin se on vähän semmoinen. Eikö sä vaan pistäisi turhaan tommosen päälle, mutta sä oot niinku... Sä et oo yhtään sen vahvempi. Se on, tuntuu siltä, ettei se niinku... Niinku toimittaa. Täällä menee näitä saatana pyörällä liikkuvia dildoja ympäriinsä. Mietitkö mä? Pyörisinä. Vittu saa mut sen hostaken pahingossa. On ihan odot tässä kirjahyllyssä vielä yksi dildo jossain laatikossa. Myhän mä ammuin sieltä ainakin. Me kossitaan Slimi. Niin kossitaan. Kossitaan tän ihan vitusti. Ja niinku vitusti. Okei, se on Slimi, hei moi. Oho, se oli EMP-graneetti. Minnekään mä pystyn niinku... Pitäis varmaan pistää näitä dildoja seiniin. Mä en vaan tiedä mihin kohtaan näitä kannattais pistää. No okei, siitä mistä nyt epäiltä tavaraa lentää ineen. Joo, ne tulee täältä ja läpi. Suojaa mua, mun pitää... Aa, mä kuolin. Joo, sniperi ampui mut. Mä en edes vittu nähnyt tota äijää. Joo, mutkin ampui. Kooda. Mistä vitusta toi mukaan ampu? Voi. There is one big fat sniper outside of the garage. Okay, you fucking faggots. Pistä tästä mikki päälle. No pistää. Minkä takia sä oot Slimi tämmönen naisellinen, tämmönen la-di-daa tyyppi? No en mä tiedä, mä oon vaan vitun läski. Arva mitä mä ostin pari päivää sitten. Lääsö irtonamuja. No vähän niinku joo periaatteessa. No mitä sä ostit? Kerroin. Kaks kiloa susupaloja. No kaks kiloa. Tukkolaatikko. Kai sä velit näin niinku saatana saman tien. Kai sä. Niitä vaan. Ei oo niistä vielä yli puolet tuo. Silleen kun toisella kädessä työnnät tota noin susupalaa suuhun. Niin. Ja toisella kädessä otot jo lisää. Niin. Go kill them, please. You have to win this game, you fucking faggot. You fucking faggot. Vittu toinen yrittää perkele.
Shoot the hostage so they can't rescue the hostage. Come on, shoot. Hostage. Go kill him. Rape. Can you hear me? All friendlies were eliminated. Mission failure. Toi äijä veti ihan vitun joloffina. Jolo! Se kun ite pelat tuolla sniperä, saatahan puhua kuin kuusi juhannusta keuhkoon vittu ennen kuin kuolee. Sniper guy is cheating. Mitäs? Voi vittu sun kautta. Saatko vaan shut up? En mä tii. Mä otan sniperi. Mä näytän kuinka sillä tuhotaan. Mä otan tää, mä en oo ikinä pelannut tällä tyypillä. You shut up, you fucking faggot. Boski bye. What? Kysytä very smokely boy. Kysytä missä on smokely boy. Dove guy. What? Kysytä missä on smokely. Dove guy, very smokely boy. Kysytä have you seen Baloo boy. Have you seen Baloo boy. Hei muuten uusi viidakokirja elokuva tulee. Tuleeko? Tulee, se on niinku ihan oikea näyttelijä. Ei kun jaa, niin se oli se, joo. Joo, mennään kattoon, siinä voi olla smokey, bye! Niin tuliko siellä mun kanssa kattoo viidakon kirja? Käydään kattoon. Se on alakerrassa. Joo. Naurataan siellä sitten kaksi, where is Baloo, bye! Ne pilataan niitten muitten elokuvan elämys, niitten lasten. Jep. Huudetaan vaan siellä, että toi vittu Mowgli on... Mowgli kuolee lopussa. Mowglista paljastuu lasten raiskaaja. Lapsi on lasten raiskaaja, okei. Niin kyllä sitäkin varmaan iso siinä tulee. Tiedätkö niinku iso? Ei varmaan. Tuleeko sitä vaan pelkkä Baloo boy? Miten vitulla toi... Tää on paska peli, ei tätä niinku pysty pelaamaan. Tää on ihan vitun hirveä. Miten vitulla toi kyrpä vetää mua saman tien naamariin? Mitä helvettiä? Kaksi kertaa ammun tuota sniperillä puolen teltista meni. Okei. Ei vittu, ei kyllä ymmärrä. Oh my god, this game is so fucking shitty game. What? Kuulisin, että very smokely boy. One enemy upstairs. Kertoo ihan vitusti. Se on varmaan miljoona huonetta, missä ei ole. Se on vihollinen muuten yläkerrassa. FPS dog, there is one enemy behind you. Charge, yeah, there. Very nice. Very nice, man. Et sä tiennyt, että se oli siellä. Tämä on puhu paskaa. I tell you where is the enemy. You can't say shut the... You shut the fuck up. Come on. Yes! Oh my... Go help him! Persian knight. Go help... Baloo boy. Huudat the safety FPS faggot. Gabs, go save him. Idiots. Tuo nainen makaa tuon verilätäkössä. Sillä on varmaan hilloviikot. Tuokaa tamponi. Tuokaa paketti. Tuokaa paketti, nyt on paha. Valuu. Slam it. Go win. Ja niitä on kyllä kaksi. Nyt pitää kyllä ruveta pelaamaan paremmin. Mä en oo tappanut ketään vielä tässä matsissa. Me ollaan meidän tiimissä ainoa kekkä jo tappanut. Ei se mitään. Mä otan niitä muulla tavoin. Mä kerron niille infoa. Behind the door. Yes. The blast. I think they are defending the hostage in the garage. What? Word. I can't hear you. You have very bad microphone. Toikin ampuu vittu lippaalisen tohon äijään, että se kuoli. Mitä helvettiä? Kuuleks sä, kun toi puhuu tää yks? Ei, mulla ei siis noita mikki-juttuja päällä. Se huutaa vaan mulle kokea shut up, kun puhuu sille. What? Why you are saying shut up? Are you saying shut up? Hyvin toi äijä tiiäs vittu. Russian boy! Kohda. Tarvitsin nyt joku tosi hyvä klassi. Mä oon Castlevania.
Mä oon pedolove. Nyt kun sä oot ton värinen mies, niin se tietää sitä, että sä kuolet ekana. Joo, mä uhraudun tiimin puolesta, mutta sen takia me voitetaan. Niin juoksitko sä alas sit tonne pihalle ilman varusteita? mä juoksen tonne pihalle alas ja mä pilkoin ne mun helikopterilla. Kopteri vaan pyörii, kun mä juoksen tonne pihalle. No mitä vittua? No mitä vittu, miksi mä... Eiks tähän mukaan saa laittua seinään, selvä. Teekö sä beam ikinä meat spinniä sun mun alla? Aina mä teen. Mitä sä tehdään? Ei sitä voi tehdä. Vaikee selittää sulle. Joku mulle ei munaa. Niin. Oi vitu kusipä. Mulla on vaan semmonen mikropeine. Se on vitu vaikea selittää, kun tulee muna. Joo, selvä. No, ei se oo sun syy tässä. Pitäis mun syyttää sitä näin. You shut the fuck up, you shut the fuck up. Tää oli sillä vähän slipnottia. Shut the fuck up, motherfucker. Are you my friend, dog? FPS dog? Tulee muuten täältä karakesta sit sisään. Se vaan sanoi, I'm from India. Onko se intialainen? Ei vittu se, enää edes. Hauko se homoks? You're a fucking faggot. Joo, pysty pistää sen kikku, mä oon täällä. Kuoli yksin sinne. No mihin mä tuhlaan näitä, mä en tiedä. No korvaa ne normiovet niillä. Au! No revi vittuun se. Joo, mennään hetki. Siellä on sniperi sitten pihalla. No onko tässä jotain reikä, mistä voi ampua meidän? On tässä sivussa. Tuomissahan toi kaatunut työkalukaappi. Niin, toi persen reikäsi. Muistatko sä Slimi, kun sä aina ehdotit mulle, että pelaa sillä persereijällä? En oo ikinä tommosia ehdottanut. Eihän sitä voi pelata. Eli jos sit semmoset kunnon lonkero perän pukamat, ne voi pelata. Ammu niitä, no ammu! Vittu, mä ammun vittu! Tästä näin, au yeah! No niin. Siellä on joku vihanen. Oi sniperi, sniperi. Ähä. Vitu sniperi, se on aina siellä. On vähän piikkilankaa, niin ne luodit tota. Niin ne pysähtyy siihen. Vittu, mä oon ihan kohtaan se ampuu sut sitä saatanan raosta. Ei varmaan ammu. Mä juoksen tänne. Pistää äkkiä se ovikin, että sä voi kuolla. Ja nyt sä ampuu jostain raosta naama. Bläh! Oh, Slimmy boy. Tää näyttää ihan sulta. Katsokaa toi kerjää rahaa, almuja. Tää näyttää ihan muffinsilta. Mä en osaa mennä kyykkyä tässä pelissä. Tuolla. Morjensta vittu! Haloo? Hyvin ammu. Mennään taas toi kerjää. Katsotaan kuinka toi kerjää. Pyytääks se rahaa? Pyytää. Tuo on vähän niinku Tampereen, mikä tää on, Hämeenkadulla. Jep. Joka, toisessa nurkassa on aina joku ulkomaan vahvistus, joka pummii rahaa. Sitten jos sanot niille sen saatanan sämpylän tai juustohampurilaisen, niin ne heittää sua vaan sille. Jep. Ei se elokuvassa. Niissä Scary Moviesissa. Oli niin jo, siitä se on. Se heittää sen patomin sen selkään. Onks sä Slimi nälkäinen? On mä vähän. Sen takia susta tuli lihapulla. En mä en oikeesti. Varmaan on nälkä. Joo, mä kävin syömässä, kato. Vähän lääsöö. Mun tekis mieli susupalautunut toisessa huoneessa, niin mä eikö sä hakee niitä? Käy hakeen. No en vittu käy. Käänny. En käy. Sä käyt. En. Mä haluan kuulla, kun sä mässytät niitä sairaan. Ja tuhisee tää mikki. Ahto. Lisää. Lisää. Sit sä vaan huudat sieltä. Slimi, mä tukehdun näihin. Auttaa.
Tiedätkö mitä mä sanoin sit siihen, kun sä huudet apua, että tuu auttaa? No. Mä vaan kysyt, onko sulla kolasi? Niin. Mä soitan ambulanssi. Niin. Mä tilaan ambulanssi, jos sulla on kokista siellä mulle. Slemi. Mä oon vähän slemiä. Mä tykkään leikkiä hassua miestä. Onko sulla ollut ikinä niin kova jano, limppari jano, että sä oot tilannut kolaa Pizza Onlinein kautta kotiin kuljetuksella? Siis pelkän kolan. Ei se pelkän vielä kolapulla. Ei. Vois silata joku kerta. Siinä tulee kolalle aika paljon hintaa, kun miettii, että sä otat tekosen kolapullo, mikä on varmaan... Mitäköhän siellä maksaa kolat? Varmaan kuin 5 euroa iso pullo. Joku 5 euroa. Sitä on sen kotiin kuljetusmaksu, mikä on varmaan sen 3-4 euroa. Niin. Kympin kolapullo. Eh. No baarissa maksaa drinkit saman verran ja se on puolet pienempi. Niin, ja toi vielä tuodaan kotios suoraan. Ei, se tuodaan kotiovelle. Että... Ei se loppujen lopuksi oo sit niin kallis, se on suhteellista. Jep. Ai saatan tässä... Ai, ai! Noni. Ai, ai, ai. Mä en tiedä, että se dillopeli. Silloin pelattiin CS, eli ai, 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 ai. Osta mulle videopeli. Mikä? Se, mikä maksaa 5 euroa Steamissä, missä pelataan isällä ja sit toinen pelaa vauvalla. Joo, niin se. Se on aika hauska. Siellä on dildo siellä yhdessä laatikossa. Niin on. Niin, no. Sen takia sä haluat sen. Ne. Pääsis dillottaa sitä lasta. No, isä tulee täällä. Älä sun persereihin. Mä oon sun taakka, kato. Ne vittu kato. Kato taaksas. Ai! Ai vittu. Ai ai. Nää ampuu mua slimillä siellä. Tipuin täältä puumajasta. Aha. Ja sit mä pääsin tänne takaisin. No vedä känni. Ai ai ai. Huuda vähän. Vittu, kun tää tänä kusipaskalus on mihinkään. Noni. Ai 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 ai. Ai niitä oli hostake vittu, mä ei usko lähettää granaattia. Oi sieltä lähti, oi että! Pää irti! Ammuks saa munan poikki? Mä sain ekan tap... Ai saatana. Munat on poikki. Alakerrassa vihu! Eiks, onks se oma? Pitää ottaa ylös. Ei täällä kukaan, ei täällä hää, ei täällä kukaan kuka tarvii apua. Se oli vihu. Alakerrassa rappusissa. Se on MP5 jäbä. One up, four remaining. Siinä oli joo siellä alhaalla äijä. Tässä siihen seinään reikä. Miten vitulla? Kohda, mä sanon. Sillä jää sentti HP:ta, no niin hyvä. No eikö se kuinka toi pomppasi vielä kattoon tosta? Kato taas. Ai ai ai, pistä yks. Ai ai ai. Ai ai, kato tota äijä. En mä nähnyt, sä vaan kato tohon. Ei, mun ruudulla se meni silleen. Pomppas tonne kattoon ja tippuu alas. Ja nyt me taas palataan tähän juttuun, että kyllä mun ruudulla. On nyt. Slimi. Sä et ikinä osaa käyttäytyä. Nyt tässä niinku myös katsojien kuulleen, mun on pakko sanoa yksi juttu. Mä jätän sut. Okei. Okay. Ja sä oot vielä just sen oloinen mies, joka niinku, jos niinku nainen sanoo sulle tollain, sä lyöt sen niinku avokämmenellä niinku lattialle, sinne keittiön lattialle. Sit kun se on makas ja maassa, sillä niinku poski ja huuli vähän auki. Sit sä otat kaapista kaljaa, sit sä vaan sanot, vittu mua ei jätä kukaan, sä vetkä takaisin pelaamaan. Oi vittu. Mä otan hiuksistakin ja pyöritän vielä hetken aikaa lattialla, sit mä otan sen kalja. Jep. Niin siis itteäs. Siivotaan vituu lattiat. Niin siis sä niinku... riapoittaa sit itteäs siellä vai? Joo. Omasta tukasta. Ball secure. Tää menee taas näitä vittu siltoa. Tuosta tänne vähän vahvikeseinää vielä. Missä tarvitaan?
No, siinä on se koko toinen seinä ihan tyhjä. Tähän näin, tähän näin. Mihin pistetään? Tähän vai? Siihen vaan, missä on tyhjä. No mihin mä laitan? Mihin? Ei auta. Isä, älä. Reinforcements in place. Bimi. No? Onks sä ikinä ollut sun isän kalasti suihkussa? Oon mä joskus. Miks? Sä ettei sitä sun supalaja siihen? Ei. Sit se lattia oli ihan paska. Niin on. Läikäitä! Mitä vittu, mutta siis minkä takia? Ei ollu. Miks? Mä en kerro. Mut taas potattiin. Sama. Täällä ei oo sanon dildo. Niin. Täällä alkaa mulla niin hemmetistä. Mikä netti teillä on? Internet. Nopeus. 100-50. Hyi vittu. No ei just tällaista vitu opiskelijakaamaa. Ei mulla nettiyhteyttä. Mulla on puhelimen netti. Joo no, niin varmaa. Niin se 100-50 on sitten noita se jo megaa vaan noita kilobittejä. Missä ne ampuu? Se hyvä. Tuo katolla kai. Tästä oikein. Varo sitä luukkua reikä. Ai, ai, ai. Sattuu. Oi vittu, joo. Ai. Mä yritin sanoa, ai. Me helvettiin. Älä nyt saatana pelottaa. Siinä on snirperli. Kohta se ampuu sit sieltä katon rajasta. Sitä, että... Ai joo. Ai ja lähti menee, jätti mut yksi. Okei, okay, mä jätän sua. Te tilaa, ai. Ollaan täällä. Sä vaan kierit siellä hattiolla. Ollaan täällä. Älä jät! Enen! Oi vittu, flashed. Mä oon flashed. Mä en näe mitään. Kato mitä siellä tapahtuu. Mistä ne ampuu? Siellä ikkunasta. Älä ammu niitä barrikaadeja. Laitan granaati. Ei mulla. Niitä tulee joka puolelle. Me ollaan nyt niin sanotusti kusessa. Vittu sä kuolet. No niin, mä kuolin. Mistä vitusta se ampuu? Mä en ymmärrä. Onko vastapuolella? Ei kun sisäpuolella. Sä et vitun lastenhuoneesta. Siis hä? Kaks vastaan 5, ei oo paha. 2-4, help ei me oo. My friend, you are very good player, go help me. Go help me. Sitten nää vetää näitä ihan yköisellä. Mitä saatanaa? Makaatko sä maassa? Makaa. Eiku jaa, niin siis mä tarkoitin, että onko se niinku kossimaisillas? Ei, mä oon piilossa. Tää FPS-tyyppi on itseasiassa kyllä aika hyväkin pelaa. 11 tappoa kun sillä on. Joo. Mulla on yksi. Voi vittu. Kyllä. Mulla. Noni, onneks olo. Thank you my friend, you fucking faggot. Kato, jos ne nappaa sen hostagen, niin kiire tulee. Kurkkaa nyt sinne jo, kurkkaa. Noni, ammu pittu, ammu! Siinä maassa vako. Anna sen olla. Me vaan piiloo, siellä. Kato, että ne ei vaan saa sitä hostagea. Eikö niitä vielä kaksi jäljellä? Ihan sama, katsotte että ne vaan ei saa sitä. Kämpit siinä jossain vieressä ja... Ai! Se ei ampu hostakeen. Ei ampu sitä vittu. Vittu sun kanssa. Kato nyt, siellä se pyörii. Mä juoksen edessä. Äijä meni ihan paniikkeen, mihin vittuun pitää mennä. Ei saatana. No mä, nehän näkee mut kokeen tuossa pihalla. No niin näkee. Mitä jälkeen? Ei vaan juokse edestä takasin vittu. Ei saatana. Okei, okay. Nyt mä vedän. Joo sama, nyt mä oon mun munaa. Tuu mun kilven taakse. Hehe, tuu mun kilven taakse. Tuu mun kilven taakse. Tiedätkö sä, kun mä menen mun kilven kanssa edessä, sit sä tuutte pistoolin kanssa mun takana. Sit sä mut niinku mun jalkojen välistä suoraan omaan kyrvän nuppiin. Mä mun suon ilkoille. Niin sä välätät salamaa ja mä otan kuvan niinkö? Se on vanhan aikaa vitun kamera.
Eikö niissä vanhan aikaan kamerassa käytetty ruutia? Joo. Kiva ottaa jossain vitun lastensairaalassa kuva. Alakerrassa. Ei varmaan oo alakerrassa. Mutta eihän tässä oo rankeri. Onhan tää rankeri. You shut up. Koska esimerkiksi tässä, tässä ei näy kilkää mit. Paitsi jos on se... You fucking idinahui. Putin pala laika. Putin vodka cheese. Putinin vodka juusto. Are you my friend? Are you my friend? FPS duff. Yes, my friend. Come here. Come to me. I give you some older money. Putin cheese. Very good and tasty. Yes. Very tasty. I give you some older money. Older money cheese. You like it. Jaha, sieltä ne ampuu seinän läpi. Miten ne vittu nää, miten ne osaa ampua vittu? Mä, tää haiskahtaa nytte. Tää haiskahtaa enemmän kuin sun kassit. Me kyykkyä entäs on muuten jalkoihin? Ei mulla oo jalkoja. Ja jää rullaa tuolissa. Hyökkää Bimi. Mä... No niin, mistä? Sieltä edestäpäin autotollista. Se oli siellä auton takana. Tuolla oli kans joku homonaama. Joku gay face. Shut up! Vitu homo saatan, mun pihoille tuu juokse. Miten pystyt... Siis miten vitulla? Siis pari laukausta ja mä olin kuollu. Vittu tää on paskapeli, niin mitä? Niin no, tää on ihan vitun surkea. Tää on kyllä, niin mitä olit sanomasi? En mä sanonut mitään. Siis missä? En oo sanonut. En oo, oi en oo. Minkä takia haisit niin virtsalle, mutta poika? Mä ei meni itseasiassa persereikään. Osta mulle Slimi toinen näyttö. Ei osku 500. Okei. Okay. No ostan nyt. Mä mietin, me kussin tää peli. Sun takia me hävittiin tää. Tää peli on hävitty. No anna anteeks. En mä voi enää. Go win! Can't lose, go win. If we lose, but if we have to win again. Go win. Tiedätkö mitä, Bimi? Et ikinä arvaa, minkä niinku huonekaluliikkeen sivuja mä selaan. Mikä? Mistä sä tiesit? No kun sä oot tämmönen vitun pummi, ei sulla ole varaa ostaa mistään muualta. Niinkö? Ne on lastulevy, nyt on viimeisintä huutoa. Jaaha. Nyt vittu, Bimi. Onks sun koko kämppä Ikeasta? Joo, siis tää on rakennettu Ikean pöydistä nää seinäkin. Jep. Ja jalkoja vaan sojottaa summamutikasta joka paikassa. Tää on semmonen kategoria kuin valaisimmat 8-12-vuotiaille. Sitten täällä on jotain ledikattovaloja, mitä vittua. Mitä saa? Oh my god, you can do it! Oh my god, you are best player! Yeah! Okei, shut up. Okei, shut up. Aika loppuu, kohta pitää jolottaa. Mulla on semmonen tunne, että se makaa. No niin. How you can be so fucking bad player? Go home and kill yourself. Sun takia me Slimi kyllä nyt hävittiin tähän. Niin. En tiedä, kyllä tässä muillakin meni huonosti. Niin. Mitä? Oli meidän tiimin toinen. Että ime vittu siitä. Kato tuota, shut up. Pistääkö shut the fuck up? Että mulla on parempi rankkikin kuin sulla. Ei vitussa oo. Meillä on sama rankki. Ja 45. Ei vaan tää hopeinen merkki, tää ranked merkki. Personal rankki. Niin, ranked rankki. Ei vitussa. Ei personal vaan ranked rankki, toi...
En mä tiedä, mikä tää saatana. Niin toi hopea juttu. Niin. No ihan sama, olen nyt hiljaa. Meillä on sama. Eikö mulla on vähän parempi?